Tässä muutama vinkki komponenttien ompelemisesta kankaaseen. Työstä kannattaa aivan aluksi tehdä kytkentäkaavio, että ompelemaan alkaessa on selvillä se, miten komponentit sijoitellaan ja kytkennät tehdään. Tässä mun esimerkkityössä mä lisään mun pipoon ledin ja kytkimellä varustetun paristokotelon. Mulla on tässä siis valittuna kangas, johon komponentit ommellaan, itse komponentit sekä sähköä johtavaa lankaa, joka on hopealla päällystettyä polyamidia. Neulaksi kannattaa valita joku teräväkärkinen ja isosilmäinen neula, koska tämä lanka, jota käytetään, on aika paksua. Suunnitteluvaiheessa kannattaa kiinnittää huomiota siihen, miten paristokotelo sijoitellaan. Jos tulee useampi paristokotelo, niin pitää ottaa huomioon, että paristoja saa vaihdettua tarpeen tullen. Lisäksi näissä paristokoteloissa, joissa on kytkin valmiiksi, niin kannattaa huomioida siinä se, että sijoittaa paristokotelon siten, että kytkimeen on helppo päästä käsiksi. Komponenttien ompelu aloitetaan tekemällä ihan normaaleja pistoja näiden komponenttien plus- ja miinusnapojen kohdalta, koska lanka itsessään toimii johteena, niin pistot tehdään sieltä, mistä sähkövirran halutaan kulkevan. Komponentit ommellaan kankaaseen useammalla pistolla, vähintään kolmella, ettei liitos jää löysäksi, koska muuten on tiedossa kosketushäiriöitä. Kun kankalla lähdetään liikkumaan kohti seuraavaa komponenttia, eli vetämään tätä sähköjohdetta, pistot kannattaa tehdä lyhyin välimatkoin, ettei langat löysty ja pääse jossain vaiheessa koskemaan toisiaan. Lediä ommeltaessa tulee kiinnittää huomiota siihen, että ledi tulee oikeinpäin kankaaseen, eli plussa tulee paristokotelon plussan puolelle ja miinus sitten taas miinuspuolelle. Lisäksi kannattaa miettiä se ledin asemointi on valmiiksi hyvin. Esimerkiksi tässä mun työssä mä halusin, että ledi tulee sinne kankaan sisäpuolelle siten, että se komponentti ei näy, vaan se valo loistaa sieltä kankaan läpi. Sen vuoksi ledi on siis aseteltuna tänne pipon taitettavan vuoren toiselle puolelle siten, että itse hohtava osa ledistä on tuota kangasta vasten. Jälleen komponenttia ommellessa vähintään kolme pistoa näiden napojen ympäri, että liitos pysyy hyvänä. Ledi liitetään paristokoteloon myös toiselta puolelta ja näin saadaan aikaiseksi suljettu virtapiiri. Lopuksi ompelet tietenkin vielä päätellään, eli tehdään langan juureen pieni pisto, vedetään lankaa aika paljon läpi niin, että jää jäljelle pieni lenkki, jonka läpi sitten lanka syötetään ja kiristetään tiukaksi. Päättelysolmuja voi tehdä muutaman kappale, että ommele ei lähde sitten purkautumaan. Purkautumisen estämiseksi niin päättelyt kannattaa vahvistaa vielä esimerkiksi pikaliimalla tai kynsilakalla. Lopuksi meillä on sitten tuunattu toimiva e-tekstiili. Eli tästä tuli tällainen pipo, jossa on suljettu virtapiiri, joka koostuu kytkimellä varustetusta paristokotelosta ja ledistä, joka hohkaa kankaan läpi.